Moro! Mä oon ja tässä on mun totuudenmukaiset että ehdottoman oikeat mielipiteet hoitajamitoituksesta, josta on tulossa yksi tämän hallituksen suurimpia puhalluksia. Antakaa mä selitä. Pääministeri Sanna Marin ilmoitti just, että hallitus aikoo antaa eduskunnalle lakiesityksen tällä viikolla hoitajamitoituksen nostamisesta 0,5-0,7. Ja tähän on ihan fine and dandy siinä mielessä, että päästään sanomaan, että no nyt me annetaan vanhuksille lisää ja, ja, parannetaan terveydenhuoltoa ja annetaan vähän osa sillä ja näin päin pois. Mutta ongelma tulee siinä, että kun tästä asiastahan puhuttiin ennen vaaleja jo aika kovin sananpainoin tai äänenpainoin, ja silloin jo laskettiin, että tämä uudistus maksaa noin 200 miljoonaa euroa ja tarvitaan noin 4400 hoitajaa, että tämä homma saadaan vietyä läpi. Ja nyt ongelma on se, että meillä ei ole rahaa, eikä meillä ole niitä hoitajia. Ja tämä hämmästyttää mua aika paljon, koska ää, hallitus kertoo nyt, että rahathan saahan siis sillä, että hallitusohjelmaa on jo löydetty jostain 70 miljoonaa euroa tähän projektiin, mutta 130 ollaan vielä vajaana. Joten nyt sitten keksittiin, että tehostetaan lääkehuoltoa ja parannetaan digitalisaatiolla ää, sosiaali- ja terveystoimen tehokkuutta. No mä en epäile sitäkään, etteikö sitä läskiä olisi sillä vähintään 130 miljoonaa. Mä väitän, että sosiaali- ja terveysministeriön budjetissa se ylimääräinen hävikki lasketaan todennäköisesti miljardeissa. Mutta silloin, kun tätä hävikkiä lähdetään poistamaan tämmöisillä kuluneella, jo vuosikymmeniä kuluneilla fraaseilla, kuten tehostaminen ja digitalisaatio, yhtään erittelemättä, että mitä se mahtaisi olla, niin mä epäilen pikkusen, että näitä rahoja oikeastaan löytyy mistään. Ja se on selvää, että niitä hoitajia ei ainakaan löydy mistään tämmöisellä aikataululla. Ja no, epäilen, ettei rahaa löydy, epäilen, ettei hoitajia löydy. Ja mä luulen, että hallitus tietää tämän ihan yhtä hyvin. Mä uskon, että siellä epäillään kans, ettei tämä homma voi toimia. Ja tässä onkin tämän homman pihvi, kuunnelkapa tarkkaan. Tämän lain on tarkoitus nyt hallituksen esityksen mukaan tulla voimaan välittömästi. Mutta sen on tarkoitus tulla sitovaksi vasta vuoden 2023 maaliskuussa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että hallitus pääsee nyt sitten ottaan kaiken kloorian ja poliittiset irtopisteet vielä ennen vaaleja itselleen. Me parannettiin vanhustenhuoltoa, me annettiin köyhimmille ja vähän osasille ja meidän politiikkaa inhimillistä ja kaikki nämä jutut, mitä nyt on kuultu tässä viime vuosien aikana. Mutta se kustannusvaikutus Siirtyy vasta seuraavan hallituksen ensimmäiseen budjettiin. Koska, se, koska se, sitova, tai se sitovuus tulee voimaan vasta silloin, kun tämä hallitus on jo seuraavilla eduskuntavaalilomilla. Tämä on aivan käsittämätön puhallus. Tämä on niin kusettamista sen puhtaimmassa muodossa. Ja mä toivon, että tämä ei mene kansalaisille, eikä tämä mene virkamiehistölle, eikä tämä mene oppositiolle eikä tämä mene kenellekään läpi, koska tämä on aivan oikeasti klassinen esimerkki kuolemiehen kytkimestä, jossa ensin äh, tavallaan lasketaan semmoinen miina seuraavalle hallitukselle, että sitä on helvetin vaikea väistää. Tämä on aivan, aivan niin uskomatonta. Älkää, älkää, nyt hyvän tähän aatelko, että mä haluaisin, että, että vanhus, vanhustenhoitoa pitäisi parantaa. Totta kai mä haluan, että vanhuksilla on parempi hoiva ja, ja parempi tuota, turva ja näin päin pois. Mutta se ongelma ei ratke tällä sitovan ö, hoitajamitoituksen nostamisella, koska vanhusten hoidossakin skaala on äärimmäisen iso. Toiset tarvitsee tai toisissa yksiköissä tarvitaan 0,9 hoitajaa tai 1,1 hoitajaa, koska siellä on intensiivi tarvivia potilaita. Toisissa yksikössä on ä, hyväkuntoisia vanhuksia, jotka tarvii ehkä 0,2 tai 0,3 hoitajaa. Ja nyt tämä 0,7 ei ratkaise kummankaan näiden ongelmia. Täällä jäähän vajaksi ja täällä joudutaan ostamaan helvetisti hävikkiä, mikä luo tehottomuutta koko julkiseen hallinnon rakenteeseen paljon, paljon, paljon parempi mekanismi tämän ongelman ratkaisemiseksi, ratkaisemiseksi olisi se, että julkista palveluosto-osaamista ja kilpailutusosaamista parannettaisiin merkittävästi. Varsinkin kunnallisella puolella, mikä paljon ostaa näitä vanhuspalveluita. Se tarkoittaa sitä, että, että sopimukset tehtäisiin hyvin ja huolella, jotta palvelutarjoaja joutuisi sitoutumaan asianmukaiseen hoivapalveluiden tuottamiseen. Ja sitten sen jälkeen tätä pitäisi myös valvoa niin, että jos näistä sovitusta kriteereistä lipsutaan, niin silloin siitä tulee sanktioita ja ongelmat korjataan. Ja jokaisessa yksikössä, huolimatta siitä, minkälaisia potilaita siellä on, niin hoivan standardi on kaikille sama. Ja silloin me päästään siihen, että tai kun otetaan tämä sitova hoitajan mitoitus pois ja mennään tavallaan palvelu tason standardin mukaan, niin silloin palveluntuottajat voi laittaa tänne sen 0,2 hoitajaa ja siirtää se ylijäävä resurssi sinne 1,1 hoitajaa tarvitsevaa yksikköä. Eikä niin, että kaikkialla on se 0,7. Eikö niin? Se kuulostaa paljon järkevämmältä kuin tämmöinen niin kuin rahan ja, ja, epärealistiset kuvitelmat siitä, montako hoitajaa me yhtäkkiä saahan palkattua. Ja tässä yksi ongelma on vielä se, että nyt on menossa kunnallisen puolen työehtosopimusneuvottelut. Jos siellä tulee samanlaiset palkankorotukset kuin mitä vasemmistopuolueet on joka vuosi tässä viime vuosina vaatineet kunnallisille eli naisvaltaisille aloille ja mitä AY-liike vaatii sinne, niin eihän tämä 200 miljoonaa espiä paikkansa. Se voi olla ihan hyvin 2,5 miljoonaa tai vieläkin enemmän. Tämä koko laskelma on epärealistinen eikä, eikä siinä ole mitään oikeastaan konkretia. Sieltä täältä vaan rahaa sinne tänne ja kyllä meillä näitä hoitajia riittää ja inhimillinen ja ihmismyönteinen ja hyyhyy paha naisvihamielinen ja ihmisvihamielinen oikeasta Eikö niin? Eikö näille lässytyksille nyt oikeasti saada jo jotakin loppua? No, se täältä tällä kertaa tähän. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro! moro